mä en muista yhtään tätä. Hei mitään. Ei muuten kuin ajaa. Jahanaa! Bala! Thank you.
Ja sä et oo enää vaimenin myöskään. Mitä nyt edes? No kato. Mä mietin mikä tässä kolisen. Tässä on lukos. Ei mitään eloa. Mä mietin mikä tässä keulassa tosiaan kolisen. Viimeinen siirtymä, tosiaan tekninen keskeytys oli tosi lähellä ja mulla hajosi keulasta vaimen, että tuo alapään kiinnitys oli löysennyt ja öljyt oli tullut vaimentimesta ja alajalasta pihalle. Mä yritin pelkällä jousella ajaa, mutta ei mä mennyt pysyä pystyssä. Mä olin luovuttamassa. Sitten autolle vielä kattelematta, löytyisikö työkaluja ja niinhän sitä löytyi hylsysarjaa ja takakontista Volokkarin moottoriöljyä, niin tehtiin keulahuolto ja nyt Volokkarin moottoriöljyllä painetaan menemään. Keula toimi. Jes.